Jostakin saan selvää, mikä se on. Enpä ole ennen ollut metrin päässä rauskusta. Täällä näkee haita ja rauskuja. Tuossa yksi pieni hae uiskentelee vähän matkan päässä. Ei ehkä tartu tähän kameraan. Pari rauskua oli tuolla vähän kauempana. Aika hieno paikka. Coral Bay, Western Australia. Koralliriuttoja on juuri käyty katselemassa lasipohjaveneestä ja sitten lähimme tänne katselemaan näitä haita ja rauskuja, kun kerrotte niitä tässä vähän matkan päässä kylästä parinkymmenen minuutin matkan kahluu hiekkaranta kävelyn päässä on.